Sitten menemme infektiotautien torjuntayksikön toimintaan. Mä toimin sen yksikön päällikkönä tällä hetkellä. Ja tässä esityksessä lyhyesti kerron seuraavista asioista, mitkä on näitä meidän keskeisiä toiminta-alueita, eli valtakunnallisesta tartuntatautirekisteristä, epidemiaselvityksestä, hoitoon liittyvistä infektioista, matkailuterveydestä, avohoidon käyntisyyseurannasta ja sitten lyhyesti muutamasta muusta toiminnosta, jotka on meille keskeisiä alueita. No, tartuntatautirekisteri hän perustuu tartuntatautilakiin ja asetukseen, jotka on vuodelta 1986, joskin nyt uusi tartuntatautilaki on hyväksytty eduskunnassa ja tulee voimaan 1.3.2017. Ja laki ja asetus määrittelee, mitkä taudit on ilmoitettavia, ja meillä on noin 70 nimeltä mainittua tartuntatautia, jotka pitää tänne rekisteriin ilmoittaa, ja sitten lisäksi kaikki löydökset, jotka tehdään verestä ja selkäydinnesteestä. Valtaosassa näistä taudeista mikrobiologian laboratorio tekee tämän ilmoituksen pelkästään, mutta sitten meillä on 30 tautia, joista lääkäri tekee myös sitten oman ilmoituksensa, jossa sitten on näitä täydentäviä tietoja esimerkiksi tartuntamaasta, tartuntatavasta ja kliinisestä kuvasta. Ja THL myös ylläpitää mikrobiluetteloa, joka löytyy sitten myös sieltä tartuntatautirekisteristä. Tässä kaaviossa näkyy vähän sitä tiedon kulkua, että miten se siellä rekisterissä tapahtuu, ja tosiaan keskeinen siellä on tämä mikrobiologian laboratorio, joka tehdessään tämmöisen ilmoitettavan mikrobilöydöksen, niin lähettää suoraan sen tänne valtakunnalliseen tartuntatautirekisteriin tämän ilmoituksen, ja samalla mikäli se on lääkärin ilmoitettava tauti, niin lähettää lääkärille muistutuksen, ja sitten lääkäri tekee tämän oman ilmoituksensa, ja tämä volyymi on sitä luokkaa, että näitä laboratorion ilmoituksia tulee tuommoinen lähes 90 000 vuosittain, ja lääkärin ilmoituksia on tuommoinen 3-4 000 välillä. Se, mikä on tärkeää, on se, että sairaanhoitopiirin tartuntataudeista vastaavilla lääkäreillä ja yhdyshenkilöillä on sitten pääsy tämän oman alueensa tietoihin, joten he voivat käyttää sitä esimerkiksi tartunnan torjuntaan. He pääsevät siis ihan henkilötunnukselliseen tietoon, ja samoin terveyskeskuksen tartuntataudeista vastaava pääsee sinne oman alueensa tietoihin käsiksi. Ja tietysti, että rekisteriin ilmoitetaan jotain tietoa, niin se edellyttää sitä, että sieltä annetaan sitten myös ilmoittajille jotain palautettakin, että muutenhan siinä ei olisi kauheasti järkeä koko toiminnassa. Ja meillä on julkinen verkkopalvelu, josta saa tällä hetkellä jo varsin monipuolisesti tietoja erilaisista tartuntatautirekisteriin ilmoitettavista mikrobeista. Sitten tuo mainitsinkin tosiaan, että sairaanhoitopiireillä ja terveyskeskuksilla on tämä etäkäyttömahdollisuus. Julkaisemme vuosittain tätä tartuntatautien vuosiraporttia, jonka Jari Jalava tuossa jo näyttikin. Ja sitten lisäksi tämmöistä viikoittaista virusraporttia, jonka jakelu on sitten vähän rajatumpi. Ja me tosiaan tuotetaan tänne ECDC:n seurantajärjestelmään tietoa, eli riippuen vähän mikrobista, niin muutaman kuukauden tai sitten vuoden frekvenssillä. Ja lopuksi tästä tartuntatautirekisteristä vielä, että teemme jatkuvasti sen suhteen kehittämistyötä, ja tämän vuoden alusta on otettu käyttöön lääkärin sähköinen verkkoilmoittaminen, ja tavoitteena olisi se, että se ilmoittaminen siirtyy sitten ensi vuoden alkuun mennessä kokonaan sinne web-palveluun, luovumme paperisesta ilmoituksesta. Seuraavana toiminta-alueena on tämä elintarvike- ja vesiväitteiset epidemiat. Tosin selvittelemme tarpeen mukaan sitten muidenkin mikrobien aiheuttamia epidemioita, mutta tässä on ihan oma epäilyilmoitusjärjestelmänsä, joka on yhteinen THL ja Eviran yhteistyöhön perustuva järjestelmä. Ja sinne tulee vuosittain noin 60-100 epäilyilmoitusta. Osa näistä johtaa sitten THL:n konsultaatioon, jossa se konsultaatioaste vaihtelee, me voimme auttaa analysoinnissa tai sitten voimme suorastaan koordinoidakin sitä epidemian selvitystä, mikä tapahtuu lähinnä hyvin isoissa epidemioissa tai semmoisissa, jotka kattaa esimerkiksi useita sairaanhoitopiirejä tai koko maan, ja tietysti kansainvälisissä epidemioissa sitten THL on se yhteystaho.
Kuitenkin iso osa niistä epidemiaselvityksistä, mitä me teemme, niin lähtee itse asiassa liikkeelle siitä, että meidän referenssilaboratorio havaitsee jonkun rypään ja sitten se johtaa sitten jatkoselvittelyä. Esimerkiksi Salmonellan tai Listerian kohdalla tämä on aika tyypillinen etenemistapa. Tämän tarpeen mukaan sitten miettiä juuri, että kenen olisi järkevää koordinoida sitä epidemian selvittämistä. Me pystytään antaa erilaista tukea epidemiaselvitykseen. Meillä on erilaisia kyselylomakepohjia, joita voidaan jakaa. Sitten meitä voi konsultoida näytteenotosta ja tosiaan voimme sitten tehdä epidemioiden yhteydessä kerätyn materiaalin jatkoselvitystä, tilastotieteellistä selvitystä. Ja tietyissä tilanteissa varsin harvoin itse asiassa nykyään lähetämme ryhmää paikan päälle, että useimmiten se asia hoituu sitten kuitenkin puhelin ja muiden konsultaatioiden kautta. Ja meillä on tähän liittyen koulutusta, järjestämme yhteistyössä Eviran ja muiden yhteistyötahojen kanssa epidemiaselvityskursseja 2 vuoden välein ja olemme viime vuonna toimittaneet muun muassa tämmöisen työkalun kuin EpiInfo-ohjelman koulutusvideon, joka on vapaasti ladattavissa. Ja sitten THL:ssä on myös näitä referenssilaboratoriopalveluja ja vesiepidemioissa Kuopion yksikkö pystyy sitten tutkimaan näitä mikrobitutkimuksia vesinäytteistä. Ja tosiaan me koordinoimme sitten erilaisten alueellisten ja valtakunnallisten tahojen kanssa näitä epidemiaselvityksiä tarvittaessa. Seuraavaksi hoitoon liittyvistä infektioista. Meillä on ollut 90-luvun lopulta alkaen sairaalainfektio-ohjelma ja siinä on jatkuvaa seurantaa, joka on sairaaloille vapaaehtoista ja se vaihtelee, että kuinka moni sairaala eri moduleihin osallistuu. Joka tapauksessa näitä osioita tässä on veriviljelypositiiviset infektiot, joihin osallistuu 20 sairaalaa reilusti. Sitten leikkausalueen infektioita, jossa on tosiaan eri moduleita. Siellä on koronaarikirurgia, siellä on lonkan ja polven tekonivelleikkauksia, reisiluun yläosan murtumia, sitten umpilisäkkeen poisto, rintarauhaskirurgia, keisarinleikkaus ja kohdunpoisto ja sitten näitä selkärangan leikkauksia. Ja lisäksi sitten on Clostridium difficile -seuranta, joka toimii somaattisilla osastoilla. Ja sen perusteella, mitä tietoja sinne saadaan, niin me voidaan tehdä erilaisia tällaisia ranking-listauksia, panna sairaaloita siihen järjestykseen, että kuinka yleisiä nämä infektiot siellä ovat olleet. Ja sairaala voi sillä lailla verrata sitä omaa toimintaansa muiden sairaaloiden kanssa. Ja tätä palautetta annetaan muun muassa julkisilla www-sivuilla. Lisäksi, mikä on hyvin merkittävä toiminta, on se, että osallistumme Euroopan tautikeskuksen koordinoimiin sairaaloiden prevalenssitutkimuksiin, joita on nyt tehty 5 vuoden välein. Viimeisin oli tuossa viime vuoden lopulla ja sen tuloksia sitten odotellaan tämän vuoden aikana. Ja lisäksi sitten paitsi, että tehdään näissä sairaaloissa, niin on tänä vuonna suunnitteilla myös pitkäaikaishoitolaitosten prevalenssitutkimus. Samoin sitten tässä ohjelmassa annetaan erilaisia ehkäisy- ja torjuntaohjeita sekä koulutusta. On järjestetty myös sairaalainfektioiden kursseja ja sitten kyselyillä selvitetään näitä sairaaloiden hoitoon liittyvien infektioiden rakenne- ja prosessiindikaattoreita, esimerkiksi sitä, että minkälaisia eristystiloja siellä on, kuinka hyvin siellä käytetään käsihuuhdetta, minkälaista henkilökuntaa siellä on sairaalainfektioiden torjuntaa ja tämän tyyppisiä asioita sitten kyselyillä selvitämme. Matkailuterveyden osalta julkaisemme matkailijan terveysopasta, joka on viime vuosina siirtynyt sitten ihan kokonaan verkkojulkaisuksi, koska tilanne kansainvälisesti muuttuu niin nopeasti, niin tätä painettua versiota ei enää ole sitten tuotettu. Ja tämän me teemme yhteistyössä lääkäriseura Duodeckimin kanssa. Matkailuterveydessä annamme puhelinneuvontaa terveydenhuollon ammattilaisille arkisen kello 10-12. Ja teemme aika tiivistä yhteistyötä ulkoministeriön ja matkajärjestäjien kanssa. Esimerkiksi vastikään olimme matkamessuilla kertomassa tästä toiminnastamme. Ja lisäksi meidän henkilökunta aika
aktiivisesti osallistuu terveydenhuoltohenkilöstön koulutukseen näissä matkailuterveysasioissa. Sitten avohoidon käyntisyyseuranta, jossa me keräämme tietoa terveyskeskuksen käyntisyistä ihan, ja me käytännössä olemme tätä lähinnä käyttäneet sitten influenssaseurannassa ihan jatkuvana työkaluna. Mutta sitten ihan tuoreena asiana ollaan arvioitu borrelioosin tautitaakkaa, ja ajatuksena on se, että sitä voisi käyttää ihan borrelioosinkin ajantasaisessa seurannassa. Ja lisäksi olemme selvittäneet sen hyödyntämistä epidemiatilanteissa, ja siinä on kyllä selkeää potentiaalia muun muassa näissä elintarvikevälitteissä epidemioissa, kun katsotaan, että onko mahataudin ilmaantuvuus jossakin kunnassa lisääntynyt. Ja pyrimme kehittämään tätä myös muiden infektioiden seurantaa. Sitten vielä mainittakoon, että meidän osastolla on ympärivuorokautinen puhelinpäivystys, jota kansainvälinen terveyssäännöstö edellyttää jokaiselta jäsenvaltiolta, ja STM on nimittäin Suomen täksi yhteystahoksi, ja tämä on pääosin meidän yksikön henkilökuntaa, joka tätä päivystystä sitten pyörittää. Ja siinä tehtävinä on sitten ehkä ennen kaikkea tämä kansainvälinen yhteydenpito, mutta sitten myös erilaiset biologisten uhkatilanteiden riskinarvioinnit, annetaan ohjeita torjuntatoimista ja koordinoidaan sitten THL ja muiden toimijoiden toimintaa näissä tilanteissa. Viestinnästä mainitaan, että osastohan julkaisee infektiouutisia, ja koska meidän yksikössä seurataan tiiviisti tätä kansainvälistä tilannetta, niin aika iso osa niistä uutisista sitten lähtee näistä meidän seuraamista asioista. Ja pyrimme sitten parantamaan tätä, erilaisia torjuntaohjeita kirjoitamme. Esimerkiksi viime vuonna syntyi vesirokon syyhyn ja sikotaudin torjuntaohjeet, että tämä on tietysti keskeinen työkalu sitten kunnille ja sairaanhoitopiireille. Ja vielä sitten koulutuksesta, että me toimitaan tänne eurooppalaisen kenttäepidemiologiohjelman koulutuspaikkana. Tämä on 2 vuoden koulutusohjelma, ja tätä koordinoi tämä Euroopan tautikeskus. Ja meillä on näitä koulutettavia ollut täällä vuosittain, ja he sitten saavat ohjausta meiltä, eli se vaatii vähän meidän työaikaa, mutta toisaalta me valitaan heidän projektit sillä lailla, että ne on meidän oman toiminnan kannalta hyödyllisiä. Esimerkiksi meidän influenssaseuranta on arvioitu tämän EPIET-ohjelman puitteissa. Ja samoin tämä mikrobiologi EU-ohjelman toimipiste on meidän yksikössä, joskin pääohjaus siinä on siellä sitten meidän mikrobiologian puolella ymmärrettävästi, mutta osin se ohjaus tulee myös meiltä, tuossa on pieni painovirhe näin. Ja sitten meillä käy tartuntatautilääkäreitä 6 kuukauden jaksolla. Nämä on pääosin infektiosairauksiin erikoistuvia tai kliiniseen mikrobiologiaan erikoistuvia tai sitten kunnan tartuntataudista vastaavia lääkäreitä, ja he toimivat meillä 6 kuukauden jaksoissa. Ja sitten meillä käy erikoistuvia eläinlääkäreitä, jotka niin ikään sitten voi toimia meillä 6 kuukauden jaksoissa ja sitten saavat oppia muun muassa tartuntatautien seurannasta ja epidemiaselvityksestä. Ja sitten me osallistumme tämän lisäksi erilaisiin koulutustilaisuuksiin, muun muassa tartuntatautikurssiin, tartuntatautipäivien järjestämiseen, koulutamme tietysti yliopistoissa ja sitten ammattikorkeakouluissa. Ja tähän vaan keräsin jonkun verran näitä meidän yhteistyötahoja, joita en rupea tässä luettelemaan, mutta niin kuin näkyy, niin ne ovat varsin monipuoliset sekä THL:n sisällä sairaanhoitopiireissä että kansainvälisesti. Ja tähän lopetankin esitykseni. Kiitoksia.